Mun mielestä yksi semmoinen asia, mikä on myös tosi tärkeää, että siinä vaiheessa, kun alkaa niin kun tulla niitä ahdingon merkkejä ja huomaa, että homma ei nyt välttämättä olekaan ihan niin hyvin kuin pitäisi olla, niin ottaa tosi rehellisesti ja rohkeasti puheeksi kaikkien sellaisten tahojen kanssa se asia, että nyt mä oon tosi tiukoilla, mitä me voidaan tehdä. Et itse esimerkiksi voin sanoa sen, että ihan vuokranantajallekin hänkin tuli paljon aikoinaan vastaan siinä, kun tajusi sitten, mikä se tilanne on. Ja sitten taas toisaalta aina on hyvä muistaa, että siellä niinku instansseissa olisi sitten pankkivuokrana tai kukaan verottaja, kuka tahansa, niin siellä on kuitenkin ihminen, joka puhuu ihmiselle. Ja mitä rehellisemmin sinä niitä asioita sinne avaat, niin kyllä sieltä usein sitä myötätuntoa ja myös sellaista apua tulee, kun vaan tosiaan rohkeasti puhuu. Että se ei ole mikään häpeä, ainakaan tässä tilanteessa, kun miettii, että miten esimerkiksi korona on vaikuttanut. Että kaikki tietää sen, että tämä tilanne on todella vaikea ja niin ollen, niin ilman muuta semmoinen rehellisyys ja rohkeus puhua avoimesti asioista, niin kannustan kyllä lämpimästi.